aloitamme tämän Heikkilän sukuseuran kokouksen. Tervetuloa tähän kokoukseen. Avaan tämän kokouksen näillä lyhyillä sanoilla, vaan toivottamalla teidät tervetulleeksi, koska meillä on aika rientänyt jo eteenpäin. Meillä on toisena asiana tälle kokoukselle puheenjohtaja ja sihteerin valinta. Sopinee kokousväelle, että kutsun puheenjohtajaksi Mikko Jokelan ja sihteeriksi Juhani Möllöri. Sopiiko? Sopii. Puheenjohtaja ja sihteeri. Kokous vaihdettu kokoustutuksia päätösvaltaiseksi. Voin olla jo näin toivottavasti.
esitys seuraavana, meillä on esityksistä hyväksyminen. Se on tuolla kalvolla peräseinällä nähtävissä. Painetaan klavia vielä. Thank you.
All right.